Nalle, Nallukka, Teddy. Jos on rakkaalla lapsella, niin on rakkaalla lelullakin monta nimeä. Vaikka omasta lapsuuden nallesta ei olisi jäljellä enää kuin toinen silmä, sileäksi kulunut karva ja repsottavat saumat, sitä voi kutsua sitten pörröksi, niin kyllä sillä lelulla on monessa kodissa tärkeä ja näkyvä paikka. Tulevana lauantaina vietetään siis kansainvälistä nallepäivää ja Kaarinan pääkirjastossa on otettu jo förskottia. Siellä on alkamassa nyt reilu vartin kuluttua nallepäivän ensimmäinen satuhetki. Tarja Hiltunen on siellä valmiina jonossa. Olet nyt sentään päätä pidempi muita. Olemme sentään vielä päätä pidempiä. Tässä silittelen tämmöistä karvasta ihanaa tummanruskea nalle ja hänen vieressä on tämmöinen vaaleanruskea nalle ja punainen rusetti. Ja voi että täällä on kyllä molemmat silmät tallella ja on karva niin tuuhea ja pörröinen. Ja ei tule fyllit mistään. Eikä saumatkaan repsota. Voi sentään, tekisi minä ottaa syliin, mutta heidät kaksi on tähän aseteltu niin kauniisti tähän nallepöydälle, että en minä uskalla. Kirsi Kallioniemi-Holmberg, olet täällä Kaarinan kirjastossa lasten, nuorten ja myöskin koululaisten kirjastoasioista vastaava. Minkälainen se on se Nallen kirjastokortti, josta Jounikin hätti kertomaan jo, että lapset saavat tämmöisen mukaansa? No tämä on tämmöinen, tässä lukee Nalle-päivät ja Kaarinan kirjasto ja sitten lapsi saa kirjoittaa tänne taakse oman Nallen nimen. Ja tätä jaetaan nyt vaan näiden Nalle-päivien ajan, että tämä on ihan tämmöinen erikoisuus nyt. Onko Nallella muitakin nimeä mukaan kuin Nalle tai Nallukka? No kyllä varmaan lapset aika paljon erilaisia nimiä Nalleille antaa, että mitä nyt tulisi mieleen. Niin. Ei mulle tullut muuta kuin Nalle ja Nallukka. Niin, ne on tietenkin aika perinteiset, että oma rakas Nalle, sehän on tosi rakas aina. Musti. Musti huutaa sieltä Jouni-studiosta. Musti on sitten taas joku koiralelun nimi. Mutta kun lapset tulee tänne kirjastoon, niin onko siellä joskus Nalleja mukana? On, pienemmillä on. Joo, pienillä lapsilla on semmoisilla sanotaan 2-3-vuotiailla, jotka tässä niin kuin töpsöttelee, kävelee, ehkä osa aloitteleekin ihan vasta kävelemistä, niin heillä on vähän semmoinen turvana semmoinen joku oma nalle tai joku muu lelu, voi olla kainalossa. Tärkeä on, ja täällä onkin tämmöinen polven mittainen juuri haki kirja ja istuu tänne, mutta Nalleja ei ole mukana, mutta katsotaan, onko sitten noilla päiväkotilapsilla, jotka kohta ovat myöskin tulossa Silvola ja Kultanummen päiväkodeista, onko heillä Nalleja mukana. Vieläkö, Kirsi, sinun oma Nallesi on tallessa? On tallessa ja se on itse asiassa mukana täällä Nalle-päivillä. Eli se istuu tuolla meidän kirjaston karhun pesässä tällä hetkellä. Se on semmoinen oranssinen, ihana, suuri ja silloin 70-luvulta retromekko myös päällä. Ai, onko sillä vielä molemmat silmät tallella ja karvaakin? Juu, on tallella. Onko se yleensä kotona semmoisella näkyvällä paikalla tai peräti sängyssä? No sängyssä mulla yleensä on nalleja joo ja vähän koristeena sitten pöydillä. Oletko koskaan miettinyt, miksi se on juuri Nalle, josta on tullut niin semmoinen lastenrakas lelu, että nytkin vietetään Nalle-päivää ja monen lapsen kainalossa se Nalle on. Miksi juuri Nalle? Se on varmaan niin ihanan semmoinen pehmeä, hallittava ja sympaattinen hahmo. Mä luulen, että se on se. Ja siksi se on varmaan aikuisillekin. Et siitähän tulee, niin kuin säkin tässä alussa silittelit näitä nalleja, niin siitähän tulee aina se olo, että haluaisi silitellä ja rutistaa. Että se on joku semmoinen, että haluaa hoivata ja pitää huolta. Niin, vaikka kuinka vanhanakin Aira Samuelinkin muun muassa kerää nalleja ja Helsingistä löytyy Nallelle oma sairaala. Joo. Kyllä, siinä Nallessa jotakin on. Mutta Kirsi, mitä kaikkea on Nallepäivien aikana nyt täällä Kaarinan kirjastossa ja myös Piikkien kirjastossa tapahtuu? Satutunti on ihan hetken kuluttua alkamassa ja täällä on jo näitä polvenmittaisia odottamassa. Joo, meillä on satutunteja, eli halitaan nallea on meidän teema nyt satutunnilla. Ja niitä pidetään täällä pääkirjastossa. Sitten tänä iltana on myös Littoisten kirjastossa, meidän lähikirjastossa kello 18 ja huomenna on Piikkiössä. Ja sitten meillä on myös pääkirjastossa huomenna on sit ylimääräisiä satutunteja, että kun on ollut niin paljon kysyntää ja vielä lauantainakin on satutunteja. Sitten meillä on lauantaina kasvomaalausta täällä pääkirjastossa, eli maalataan sitten varmasti nalle kasvoja, mutta varmaan muutakin ehkä, jos lapset haluaa. Saako samanlaisen nenän kuin sinullekin on piirretty? Saa samanlaisen nenän kuin mulla. Ja sitten meillä on esillä ekaluokkalaisten nalletaidetta. Ovirinnan ekaluokat on tehneet hienoja sätkynalleja ja sitten ovat piirtäneet nalleja. No mutta tässä kun näitä piirroksia katsoo, niin aika paljon se nallepuhin näköisiä. On tainnut olla just nallepuh tällä hetkellä. Joo, siellä on punaiset paidat monella ja keltainen nalle, niin näyttää nallepuhilta. Ja sitten meillä on nallepolku täällä Kaarinan pääkirjastossa. Eli siinä on tommosia pieniä kysymyksiä, sit saa osallistua arvontaan, kun on nallepolun suorittanut, eikä tarvitse vastata edes oikein. Ja sitten saa täyttää Nallen ystäväkirjaa.
Voi Nalle, ystäväkirja on tässä me edessä. Punakantinen Nallen kuva ja Nalle-päivä, lauantainen päivämäärä on siinä. Kurkkaa sinne etusivulle, onko siellä jo? Tai ei, kun siinä saa sitten täyttää, että Nalle ystäväkirjaa. Tässä oli tämä kaavake, missä kerrotaan etunimiä, ikää ja lempiruoka ja harrastan. Ja sitten voi Nallelle kirjoittaa näitä kaikkia Nalle-ystäviä. Ja tämä Nalle-polku, se käynnistyy tästä meidän Nalle-pöydän edestä ja kulkee täältä pitkin tätä kirjastoa. Täällä on paljon Nalle-aiheisia kirjoja esillä. Ja onko sitten, Kirsi, jo niin, että ensimmäinen tehtävä on muuten, mikä tämän musikaalisen Nallen nimi on? Ja tämä on aika tutun näköinen Nalle. Ti. Titi Nalle, toimittaja tiesi myös. Kyllä on tullut kuunneltua ti. Onko, Kirsi, sitten niin, että näitä päiväkotilapsia olisi täällä jo, jolta voisi kysyä, onko Nallea mukana? Tässä on ainakin nyt perhepäivähoitajia meillä, mutta katsotaan. Mä luulen, että ei ehkä vielä. Katsotaan ihan pikku hetki. Kurkataan, onko heillä Nalleja mukana siellä, koska tännehän nyt saa ottaa näiden päivien aikana sen ikioma Nalle mukaan. Ja ainakin siellä on kovaa kuhinaa. Täällä on kuhinaa, täällä riisutaan toppavaatteita tällä hetkellä, kun ulkona on niin kylmä, niin kyllähän sitä pitää työ kunnolla ja sitten pitää. Täällähän nyt on paljon lapsia. Mä voin tässä välillä kertoa, että mullakin on oma lapsuuden alle vaatehuoneen ylähyllä edelleen tallella. Silloin on pari kertaa jouduttu pääompelemaan takaisin, mutta muuten on ihan hyvässä kunnossa. Oi, täällä on yhdellä kyllä Nalle kainalossa tämmöinen ihana oranssinen Nalle. Tää on vähän Nalle puhmainen Nalle. Hei lapset, missä teidän Nallet on? Mihin Nallet on jäänyt? Ei, kun kaikki meni ihan hiljaiseksi täällä. Mihin sun Nalle on jäänyt? Jäikö se aamulla kotiin? Jäi kyllä nyt Nalle. Niin, tuliko sulla Nalle mukaan? Ei. Miksi ei? Siksi. Siksi. Mikä sun Nallen nimi on? En mä vaan tiedä, koska mulla ei ole edes nalloja, mistä mä tykkäisin. Siis sulla ei ole Nalleja, mistä sä tykkäisit. No, onko sulla joku muu semmonen Nallen tapainen unilelu tai semmonen kaveri? Ei, kun mulla on vaan semmonen sammakko, mistä mä tykkään. No, onko sen sammakon nimi ihan pelkästään sammakko? Saku. Saku. No. Minkä? Sakun nimi on Pentti. Sakupentti. Ja. Sillä on vallan hieno nimi. Missä tämä Sakupentti nukkuu? Sen nimi on Sammakko. Sakusammakko Pentti. Hei, sanoks vielä, että missä tämä Sakusammakko Pentti nukkuu? Se nukkuu näin. Ai, hän nukkuu noin, mutta missä hän nukkuu? Nukkuuko hän sun kainalossa aina öisin? Se nukkuu, se pelkää pimeää. Mutta sitten on hyvä, että on kaveri, että sinä oot siinä vieressä. Siksi kun mä oon 5. Sä oot 5? Ja. Joo, mä kuulen, että sä oot viisas, mutta sä oot varmaan viisaskin. Hyvä. No niin, ei muuta kuin oikein hyvää Nallepäivää teille kaikille. Terveisiä teidän Nalleille sinne kotiin.